No niin. Se on päivää nyt vaan tämmöstä aamupäivää vai päivää. Ei voi iltaa vielä, kello on vasta 2, kun se tulee kohta se kello. Se tulee 2. Se tulee 2. Mähän sanoinkin, että kello on 2. Aika hyvin mä tiesin, mitä kello on. Niin, ja oli mulla asiaakin, niin mulla kävi pieni kämmi eilen, kun mä olin kuvannut pilkkivideoa, niin se ei tallentanut YouTubeen kuin se 8 minuuttia. Mä huomasin itsekin, että miten huonosti se oli tallentanut sitä. Sen takia mulla rupesi piipittämään tietokone siihen malliin, että sulla on levytila vähissä. Ja se kokonaan sen videon pituus piti olla yli 36 minuuttia. Yli 36 minuuttia sen videon pituus. Niin mä joudun editoimaan sen nyt uudestaan kokonaan sen videon ja laittaa sen kaikki materiaali, mitä mä oon kuvannut eilen pilkiltä, niin uudestaan ja tekee sen videon uudestaan. Sen takia mä menen äkkiä kotiin sitä laittaa, että näette sen pilkkivideon, ettei se jää siihen 8 minuuttiin. Se oli aika surullista, kun se nyt kähti noin, että mä en sitä tarkistanut eilen sen tarkemmin, pitää katsoa, onko se kokonaan tullut sille, mutta ainakin kännykän kautta, kun mä sitä tarkistin, niin siellä ei näkynyt kuin 8 minuuttia videoa. Enkä mä niin vähän kuvannut, kun mulla on yhteensä videomateriaa on yli 36 tuntia. 36 minuuttia. Mitä mä kuvasin, ei mä nyt 36 tuntia sano ihan huonosti tässä, että en mä nyt 36 tuntia pilkillä ollut, vaan mä oon kuvannut yli puolituntisen videon, mä kuvasin yhteensä. Se videon pituus on yli 36 minuuttia, eikä mitään saa kutin yli 36 tuntia, vaan sen verran sain, mutta kun se teki sen takia, että kun mulla on levytila, niin saatana vähissä rupee yskimään ja hyytyy kone, kun levytilaa ei tarpeeksi ole, niin mun täytyy se uudestaan saada editoitua, vai nyt kähtääkö meikäläisen tietokone uudestaan, jos mä sitä lähden editoimaan, niin riittääkö tietokoneessa tehot siihen sen editoimiseen, niin se täytyy nyt äkkiä mennä kotiin kattoon, että saanko mä sen editoitua, kuinka mä sen editoin äkkiä sitten sen videon uudestaan, kun näytti, että se meni ihan poskelleen se video editointi. Kaikilla ei semmoista varmaan ongelmaa tuukka, että loppuu muistit kesken. Joo. Meikäläisellä tuli siihen ongelma, nyt pitää päästä sitä editoimaan ja tarkistaa, että se varmasti tulee ettei tule ongelmia, niin pitää päästä sitä äkkiä fiilaan kuntoon, että näette eilisen pilkkivideon. Mutta ette nähnyt sitä kokonaisuudessaan, sitä minkälainen meikäläisen pilkkireissu oli, vaan jos se nyt on siellä vain, niin saatana huonosti, niin täytyy tarkistaa sitä. Mä en sitä tarkistanut eilen ollenkaan, että tässä aamussa äkkiä tarkistin kännykällä sen eilisen pilkkivideon, niin se on saakutin, oli noin 8 minuuttia, niin mä tarkistan sen sitten tuosta kotona, kun mä pääsen kotiin, niin tarkistan sen äkkiä ja lähden laittaa sitä uudestaan teidän näkymiin. Pahoittelun siitä, kun kone nyt kähti. Mä en voinut sille mitään, että kone huutaa hoosiannaa heti, kun mä lähden niin pitkään Full HD-videoa editoida ja tumppaan tupeen sitä. Mä en voi sille mitään, että rupeaa koneet huutaa heti hoosiannaa aika saatanasti. Tuntuu, että se on heti kärähtää toi kiintolevy, kiintolevy kärähtää saman tien ja huutaa hoosiannaa, niin pahoitteluni siitä. Kun ei ole parempaa, mulla ei ole parempaa konetta, millä mä editoin. Se on ihan perseestä. Mutta ei voi mitään. Ja pelitietokoneella mä en ainakaan editoi. Se ei ole tarkoitettu editoimiseen pelitietokone. Näin. Mutta ei meikään sillä sen kummempaa. Nyt kotiin, laittaan videoita ja tällaista. Kaikki on muuten ihan jees tälle päivälle. Kaikki on ihan 5/5, paitsi toi yksi pieni kohta, kun ei saatu kunnolla sitä pilkkivideoa. Nyt mä sen laitan teille, niin näette sen, minkälainen se eilinen pilkkireissu oli. Niin pahoittelun siitä, kun sitä ei eilen saatu kunnolla pistettyä. Niin nyt mä yritän sen laittaa sitten näihin kuvia tunnelmiin.